Tämähän on yksi Suomen vanhimpia leipomoita, eli 1906 tämä on perustettu. Ja Ruutin suku silloin aloitti vesirinkeleiden teolla. 2010 tehtiin kauppakirjat sitten ja siitä asti sitten tässä ollut. Ruuttihan on vanha perinteinen leipomo ja silti me seurataan aikaa. Kauraan tällä hetkellä niin heti oltiin mukana siinä, että kehitettiin kauratuotteita. Kaurasata on hyvä esimerkki siitä. Sanotaan, että meidän ruissataleipä on semmoinen, mistä tulee niin kyselyjä esimerkiksi ympäri Suomea, että mistä saa lähinnä sieltä. Meillä on sillä luottamuksellinen hyvä suhde, että Keskimaahan on ollut aina meidän isoin asiakas ja edelleen se on vahvistunut se asiakassuhde. Ja toivoisin, että kuluttajat oppisivat arvostamaan suomalaisia elintarvikkeita ja sitten lähellä tuotettuja. No, aina parempihan se on, kun se on niin kuin tuoretta.